päästä. Mutta siellä on niin pahanlaatuisia vesiä. Louhoksessa arvioi vähintään 1,5 miljoonaa kuutiota. Kortelamman allassa olen pohjavedet. Siis siellä on sakoissa, siellä on ehkä 40 tonnia nikkeliä, 8 tonnia uraania. Siellä on 1 000 000 tonnia sakkoja, mille pitäisi heti saada ongelmaa heti kaatopaikkaan. Ja siitä on tietyt velvoitteet olemassa, missä, mutta mitään ei tapahdu. Et näihin raskaasti saastuneisiin vesiin tämä kaikki saastus ei tule riittämään. Et siinä joka tapauksessa tarvitaan muuta. Se on eka porras, missä tarvitaan toinen ja kolmas porras siinä puhdistusketjuun. Se pitäisi nyt aloittaa, kun se tehdään meidän rahoilla. Mä en usko, että englantilainen sijoittajafirma on kovin kiinnostumista tekemään. Ehkä on sellainen diili, että ei tarvitse. Että ketkä vastaa tästä ympäristöarviosta? Kuka vastaa tästä ajatuksesta, että nämä vedet on puhdistettu ja vesi ja nämä käsitellyt jätevedet? Että kuka ympäristöministeriössä ja kuka TEMissä vastaa tästä matkailun tilanteesta? Tai niin kuin, että kuka on arvioinut sen, että vahinkoa ei tule ja millä perusteella. Että niin kuin kansalaisilla olisi oikeus tietää. Ja sitten konkurssiasiamieheltä, että se on se hakemus, se viimeinen versio on jätetty tämän konkurssin voimassa ollessa. Ja siellä tosiaan esitetään kaksi vaihtoehtoa, että tämä lupa on tultava tai veden lasketaan hallitsemattomasti luontoon, eli uhataan törkeällä ympäristörikoksella. Ja mä kysyn, että kuka vastaa tästä? Kysymys, niin se hakemus on siis jätetty, sitä on nyt tietysti käsitelty sen jälkeen ja on ollut näitä kuulemisia ja täsmentämistä. Kyllä joo. Niin mutta että eihän tässä nyt oikeastaan... Missä se virkavastuu? No virkavastuuta, siis päätökset tehdään konkurssipesässä. Konkurssipesä tekee päätökset. Se on julkisselvittäjä. Ja hän ei niin kuin ihan sellaisena virkavastuulla toimi. Siinä on luvan vapautta ja teot sen vapauttaja. Luvan osalta niin se on tietysti Pohjois-Suomen aluehallintovirasto. Hakemuksen tekemisestä. Öyly vastaa siitä. Tosiaan yritys ja sitten tämä konkurssipesä. Nyt joulun alla 2014 tuli, totesi, että silloin ei ollut viimeksi, kun sitä lähdettiin juoksuttamaan, niin ei ollut tämmöinen ennaltaarvaamaton tilanne. Ja edelleen olen sitä mieltä, että tämä uudenkaan lain mukainen tilanne ei ole, koska te nyt jo tiedätte, he nyt jo tietää, ne on tiennyt jo 4 kuukautta, että tilanne on tulossa. Ei se ole silloin se lain mukainen tilanne. Ja tätä on tarkoitan sitä, että nyt pitää politiikka ja juridiikka erottaa täysin toisistaan. Mutta kiitoksia teille, meidän välittömästi täytyy. Joo, kyllä kiitos. Tämä oikein hyvä rupeama. Saatiin sanottavamme. No niin. Vähän niin kuin Spedeen-sketsissä, että sanottiin suorat sanat. Kiitoksia. No niin, hyvää jatkoa. Mutta kiitos. Teillä on raskaita päätöksiä tulossa. Toivottavasti ne toteutuvat. Niin, toivotaan. Ympäristöministeriössä vastaan näistä ympäristövaikutuksista. Että jos yhteiskunnalle... Meillä ei ole mitään vaikutusta tähän hakemukseen, yksittäiseen yhtiön hakemuksiin. Teillä ei kukaan vastaa mistään. Ministeriöt eivät käsittele yksittäisiä lupahakemuksia. Ne on mutta niiden jättämistä ja tätä Talvivaara-toimiston toimintaa. Että siinä... ei me sitäkään. Ei kuka antaa sen lausunnon? No, toimisto voi antaa lausunnon. Kuka antaa ympäristöministeriön lausunnon Talvivaara-toimistolle vai eikö sitä ole? Eikö kukaan ole antanut? Ei ole tällaista menettelyä. Että ympäristöministeriö ei ole mitenkään osallistunut tähän Talvivaara-toimiston niin kuin tähän lupahakemusasiaan. Että tässä ei ole minkäänlaista ympäristöarviointia takana. Me emme tällaista tee, vaan ne on hakemusasiakirjat, jotka pannaan arvioitavaksi alueelliseen ympäristökeskukseen. Meillä ei ole virallista lausunnonanto. Valtuutusta edes. Niin kerrottiin, että täällä on Talvivaara-toimisto, jossa on asiantuntijat, jotka antaa lausuntoja valtion puolesta. Niin onko niin, että ympäristöministeriö ei ole osallistunut tähän prosessiin eikä vastaa siitä millään? Ympäristöministeriö osallistuu Talvivaara-toimiston työhön, mutta meidän lausunnon antamiset eivät ole tällaisten yksittäisten hakemusten niin kuin lausunnon. Normaalia lausunnon antamista. Meillä on semmoisia yksittäisiä asioita ainoastaan tämän rahoituksen puolen osalta käsitellään siellä.
Me emme puutu mihinkään tämmöiseen prosessiin, emme yksityiskohtiin, emme lupaa ehtoihin, eikä mihinkään muuhun. Mitä siellä hakemuksessa on? Talvivaaratoimistossa, niin kukaan ympäristöministeriössä ei ole käsitellyt sitä, että onko tämän hankkeen ympäristövaikutukset kohtuuttomat. Ei. Se ei ole meidän tehtävämme. Luulisi, että Talvivaaratoimisto niin käsittelee asiaa yhteiskunnan edun mukaan ja silloin nämä ympäristövaikutukset kuuluisi siihen, eikö kuuluisikin? Meillä ei kuulu viranomaistehtävät. Se olisi viranomaistehtävä. Talvivaaratoimistossa ei kukaan vastaa riittävästi. No, me voidaan jatkaa tätä väittelyä vaikka kuinka kauan. Et kun pitäisi toimia yhteiskunnan edun mukaisesti ja sitten jos kukaan ei tarkista ympäristöasioita ja tehdään päätöksiä tämmöisestä purkuputkipäätöksestä valtion rahoilla, niin onhan se täysin holtitonta toimintaa, täysin edesvastuuta, no, eikö teistäkin? Se on teidän mielipide. No niin, mutta sillä, että jonkun pitäisi selvittää ne ympäristöastuut, jos halutaan toimia yhteiskunnan edun mukaisesti, kun valtio niin kun antaa hyväksynnän tällaisen purkuputkihankkeen tekemiseen. Meillä on valtio, talouden, mikä tämä on, talouspoliittinen ministerivaliokunta, joka tekee sen päätöksen. Talouspoliittinen ministerivaliokunta on päättänyt tästä purkuputkiasiasta. Rahoituksesta. Rahoituksesta ja tämän putken tekemisestä, kuulematta ympäristöministeriö ja teidän asiantuntemustanne. Ei, mitä ei ole kuultu. Teitä ei ole kuultu. No mutta tämä oli hyvä tietää, kiitoksia. Tämä selkeyttää paljon. Ne menee aivan omaa rataansa. Eli se on vain talouspoliittinen ministerivaliokunta ja siellä olevat ministerit, jotka vastaa tästä asiasta suoraan. Kun tässä sanottiin, että Talvivaaratoimisto ajaa yhteiskunnan etua ja selvittää asiat. Ei täällä näin ole sanottu. Te väitätte ihan omia väittämiä. No se on kyllä hyvin erikoinen tilanne, jos Talvivaaratoimisto ei ajaa yhteiskunnan etua. Varmasti ajaa, mutta vähän toisella näkökulmalla kuin mitä teidän väitteenne nyt ovat. No se on aika, että jos ympäristöasioita ei selvitä, niin se on aika erikoinen. Ja näitä ei sitten oteta mihinkään elokuvaan. Eri.